Moi! Mun nimi on Satu ja mä ohjailen näitä virtuaalikuulatunteja. Kiva, kun oot mukana. Me lähdetään sitten tekemään tämän kerran treeniä. Alkuun tehdään alkulämmittelyt. Sen jälkeen meillä on 3 liikepatteria. Niistä 2 ekaa tehdään seisten ja se 3. viimeinen ollaan sitten lattian tasossa. Mut hyvä, lähdetään saman tein hommiin. Ota kahvakuula käteen ja lähde ihan rennosti heiluttelemaan kauppakassia. Eli kädenvaihto edessä ja reilu niijaus polvista aina kun kuula menee vartalolinja ohi kehon sivulla. Käden ei tarvii nostaa kuulaa, vaan vauhti kuulalle. Se tulee siitä pienestä niijausliikkeestä, mitä tehdään jaloista. Ehkä huomaat, että näinkin yksinkertaisessa liikkeessä jo sä joudut aktivoimaan sun keskivartaloa aika tehokkaasti, että keho ei lähde horjumaan ja heilumaan sen kuulan painon ja heilurin mukana. Kahvakuulailu onkin oikein loistavaa treeniä, eritoten sinne keskivartalon tukilihaksille. Hyvä, lisätään tähän vähän haastetta. Siirrä paino aina kuulakäden puoleiselle jalalle. Toinen jalka nousee hetkeksi ilmaan. Jos tuntuu, että tasapaino on tänään vähän enemmän hakusella, sä voit jättää sen toisen jalan aina kevyeksi. Pikkasen varpaan päät maahan. Paino on kuitenkin sillä kuulakäden puoleisella jalalla. Ja jätä sitten molemmat jalat maahan. Muutama kauppakassiheilautus. Ja vaihdetaan sitten liike suoraan yhden käden etuheilautukseen käden vaihdolla. Kuula meneekin jalkojen väliin. Lantio menee kuulan mukana taakse. Mut selkäranka, se pysyy koko liikkeen ajan suorana. Vauhti kuulalle, se tulee polvien ja lantio-ojennuksesta. Taaskaan käsi ei nosta kuulaa, käsi vaan pitää kuulasta kiinni. Ja se liikevoima kuulalle, se tulee sieltä jaloista ja lantiosta. Vielä mennään muutama heilautus. Hyvä, pysäyttele kuula heiluri. Ota 2 käden myötäote kuulasta. Noi hartioiden levyinen haara jalkoihin. Ja lähde tekemään lämmittelykyykkyjä. Lämmittelykyykyt tarkoittaa, että ei tarvitse kyykätä sinne alas asti. Puolikkaat kyykyt. Tässä vaiheessa treeniä tosi hyvä. Ylävartalo pysyy hyväryhtisenä. Ja kyyky aikana kummastakin jalasta polvi on saman jalan varpaiden kanssa samassa linjassa. Eli tarkasta, että sieltä ei lähde polvet painumaan keskelle päin, mikä on tyypillinen virhe kyykyssä. Paino on tasaisesti molemmilla jaloilla. Kantapäätkin pysyy tiukasti lattiassa. Mennään vielä muutamia kyykkyjä. Muista hengittää.
seuraavan kerran kun nouset ylös, jää tänne. Siirrä jalkoja vähän lähemmäs toisia. Jatketaan nyt takareisiä alaselän lämmittelyllä. Tehdään suorin jaloin maasta vetoja. Eli nyt ei lähdetäkään kyykkäämään, polvikulma ei muutu, vaan jalat pysyy aika lailla suorana koko liikkeen ajan. Umarrut lantiosta suoralla selällä eteen ja nouset suoralla selällä ylös. Nyt selkäranka pysyy taas tiukasti hyväryhtisenä koko liikkeen ajan. Ajatukset on nyt takareisissä. Ala-asennossa tuntuu ehkä venytystä takareisissä. Vielä muutama suorin jaloin maasta veto. Ja kun nouset seuraavan kerran ylös, jää tänne. Vaihda sarviote kuulaa, eli peukut tulee etukautta kahvasta läpi. Ota sieltä ihan kahvan juuresta läheltä palloa kiinni ja lähdetään pyörittämään roosanauhaa. Roosanauhassa sä käyt kiertää kuulalla pään, vuoron perään kumpaakin kautta. Käsivarret ja hartiat pyörittää kuulaa. Keskivartalo pitää lantion mahdollisimman hyvin paikallaan. Eli kevyt pito vatsalihaksiin ja purista kevyesti pakaroitakin yhteen. Ja lukitse lantio paikalleen. Vielä mennään pari pyöräytystä kumpaakin kautta. Hyvä. Laske sit kuulalattialle. Jatketaan vielä askelkyykyillä taakse. Vuoron perään ota pitkä askel suoraan taakse. Ja koukista molemmista jaloista polvia käy alhaalla. Ylävartalo pysyy taas hyväryhtisenä ja muista, ollaan lämmittelyvaiheessa. Ei tarvii vielä painua kovin alas. Riittää kun polvet koukistuu jonkun verran. Me tehdään näitä askelkyykkyjä tämän kerran treenissäkin. Jos askelkyykyt ei sovi sun keholle, on vaikka polvissa ongelmaa, sä voit korvata nämä askelkyykyt ihan perus 2 jalan kyykyllä treenin aikana. Vielä kerran kummallakin jalalla. Ja kun nouset ylös, jää tänne. Lähde pyörittää sun olkapäitä ympäri. Vaihdetaan pyörimissuuntaa. Ja tässä sitten hartiat alas ja lähdetään tekemään ylävartalon kiertoja puolelta toiselle. Pysäytellään sieltä kierrot, tuo kädet lanteille ja lähde pyörittää lantiolla vielä ympyrää. Hyvä, ja vaihdetaan pyörimissuunta lantiolle.
jätetään lantiokin paikalle. Kevyet ravistelut käsille, jaloille. Hörppää tässä välissä myös noksaa vettä. Ihan kohta lähdetään meidän eka liikesarjan kimppuun, jolla on pituutta 18 minuuttia. Eka liikepatterissa on meillä 6 liikettä. Jokaista tehdään minuutin verran. Ja liikkeitä tehdään yhteensä 3 kierrosta putkeen. Siitä tulee se 18 minuuttia ja sitten meillä on seuraava juomatauko. Katsotaan liikkeet ja niihin liittyvät tekniikkajutut sitä mukaan, kun liikkeet tulee tuossa treenissä vastaan. Mutta me lähdetään liikenteeseen siitä kahvakuulailun ihan perusliikkeestä, eli 2 käden etuheilautuksesta. Ota kahvakuula käteen ja lähdetään tekemään etuheilautuksen. Kuula on sulla 2 käden myötä otteessa ja liiketekniikka on sama kuin alkulämmittelyssä tehdy 1 käden etuheilautuksen. Lantio menee kuulan mukana taakse, polvet koukistuu samalla ja sieltä terävä polvien ja lantio ojennus. Sieltä tulee vauhti kuulalle. Käsivarsien ei tarvii nostaa kuulaa, kädet vaan pitää kahvasta kiinni, mutta työ tehdään siellä jaloilla ja lantiolla. Aina kun kuula lennähtää eteen, puhalla ulos. Ei unohdu hengittää. Vielä viimeiset heilautukset. Ja pysäytellään kuula heiluri. Jatketaan sumokyykyjä. Nyt sulla on leveä haara. Kantapäät on leveämmällä kuin sun hartiat. Ja varpaat aukeaa reilusti ulospäin. Paino on tasaisesti molemmilla jaloilla. Ja sieltä me kyykkäillään yläkroppa hyväryhtisenä. Jälleen kerran. Sumokyykyt, tehokas liike reisille ja pakaroille. Käy vielä kerran alhaalla ja kun nouset ylös, jää tänne, vaihda sarviote, kuulaa, peukut etukautta läpi. Ja me jatketaan liikeyhdistelmällä, jossa tehdään 2 kertaa hauiskääntö. Sen jälkeen kerran roosanauhapyöräytys kumpaakin kautta pää ympäri. Ja taas 2 kertaa hauiskääntö ja roosanauhapyöräytykset. Lantio pysyy taas kerran mahdollisimman hyvin paikallaan sekä hauiskääntöjen että roosanauhapyöräytysten ajan. Tee vielä kerran koko liikesarja. Ja sen jälkeen me jatketaan askelkyykky maastaveto yhdistelmällä. Ota kuula toiseen käteen. Kuulakäden puoleinen jalka astuu taakse, tee askelkyykky. Ja kun nouset ylös, jätä tää kuulakäden puoleinen jalka kevyeksi ja tee suorin jaloin maastaveto. Suorin jaloin maastavetoa tehtiin alkulämmittelyssä. Nyt paino on tällä vapaan käden puoleisella jalalla. Kuulakäden puoleinen jalka, se on vaan tukijalkana auttamassa tasapainon kanssa, mutta painoa sillä kuulakäden puoleisella jalalla ei juurikaan ole. Tee vielä kerran tälle puolelle
Ja maastavedon jälkeen vaiha kuula toiseen käteen. Sama homma. Askelkyykky taakse ja taas paino vapaan käden puoleisella jalalla. Jos askelkyykyt ei sovi sun keholle, sä voit askelkyykyn tilalta tehdä sen perus 2 jalan kyykyn ja sit suorin jaloin maastaveto tulee pikkasen leveämmällä haaralla kuin monesti muulla on tehdä. Mut mikäli polvet kunnossa, kropalle sopii askelkyykyt, niin anna mennä askelkyykky maastaveto yhdistelmällä. Kerran vielä tälle puolelle. Ja kun oot tehnyt maastavedon, jää yläasentoon. Vaihda taas sarviote kuulaa ja me jatketaan pystypunnerrus, ojentajapunnerrus yhdistelmällä. Eli punnerus rinnan edestä ylös ja niskan takaa ylös. Taas lantio pysyy mahdollisimman hyvin paikallaan. Eli älä päästä alaselkää notkolle edes silloin, kun kuula käy niskan takana. Silloin se alaselkä tykkäisi mielellään mennä notkolle. Mutta sieltä aktiiviset vatsalihakset ja kevyt puristus pakaroista, ne auttaa pitämään lantio ja alaselän paikalla. Ja kun tuot kuula eteen, ykköskierros on tehty. Me lähdetään saman tein kakkoskierrokselle. Vaihdetaan 2 käden etuheilautus 1 käden etuheilautukseen kädenvaihdolla. Tuttu juttu alkulämmittelystä. Jos kuulailet sisällä, saattaa mietityttää, että eihän tässä kuula tipaa. Mutta missään vaiheessa heilautusta kahvakuula ei ole ilman sun tukevaa otetta. Eli aina toinen käsi kerkee napata siitä kahvasta. Hyvä otte ennen kuin toinen käsi irrottaa. Ja se kädenvaihto tapahtuu siinä vaiheessa, kun kuula on vartalo edessä. Ja pysäytellään heilurit, vaihdetaan sumokyykky. Leve haara taas jalkoihin. Tee sinne pari sumokyykkyä ihan perusrytmillä. Ja kun se hyvä rytmi tai hyvä asento on sieltä löytynyt, vaihdetaan. Metki 3 laskien hitaasti alas ja 1 ylös. Alas, 2, 3 ja ylös. Alas, 2, 3 ja ylös. Jatka ihan samalla tavalla. Hitaasti valuen. Meet alas. Ja nyt me mennään kunnolla alas. Ei ole enää lämmittelyvaihe, vaan me ollaan treenivaiheessa. Nyt kunnolla alas. Ja selkä pysyy meillä hyväryhtisenä. Anna mennä. Vielä valutaan alas. Ja kun nouset ylös, jää tänne. Jatketaan kuulasarviotteessa roosanauhapyöräytyksillä. Tällä kierroksella ei tulekaan niitä hauiskääntöjä väliin. Mennään pelkällä roosanauhalla. Roosanauhassakin itse asiassa hauikset joutuu töihin. Liikkeen alkuosa, kun lähdetään täältä suorilta käsiltä, niin siinä nosto tehdään hauislihaksilla. Pidä lantio paikallaan. Muista tiukka keskivartalo.
Ja purista niitä pakaroitakin yhteen. Vielä kerran pyöräytyspää ympäri. Ja sit jatketaan askelkyykky maasta vedolla. Kuula toiseen käteen, kuula kädenpuoleinen jalka. Pitkä askel taakse ja suorin jaloin maasta veto. Jälleen kerran tää kuula kädenpuoleinen jalka, se jää ihan kevyeksi. Pikkasen varpaat ja päkiä maassa. Paino ihan täysin täällä vapaan kädenpuoleisella jalalla maastavedon ajan. Maastaveto tuntuu täällä vapaan käden puoleisessa jalassa takareidessä. Hyvä. Ja vaihdetaan toinen puoli. Kuula toiseen käteen. Ja nyt taas kuulakäden puoleinen jalka on se, mikä liikkuu. Ja kuulakäden puoleinen jalka on se, mikä jää kevyeksi maastavedon ajaksi. Selkäranka on hyvä ryhtisenä ihan koko liikkeen ajan. Sekä kyykyn aikana että kumarruksen aikana. Vielä kerran tälle puolelle. Ja kun olet tehnyt maastavedon, ja yläasentoa, vaiha sarviote ja me jatketaan pystypunnerrus. Nyt tehdäänkin 2 kertaa ojentajat pään takaa ja vasta sen jälkeen punneretaan se 1 kerta rinnan edestä ja 2 kertaa niskan takaa ojentajapunnerus. Pystypunnerus, 2 kertaa ojentajat. Taas sulla on lantio ja alaselkä lukittuna paikalleen. Alaselkä ei pääse notkoilemaan liikkeen missään vaiheessa. Kakkoskierros vetelee meillä viimeisiä. Tee vielä kerran koko liikeyhdistelmä, pystypunnerus ja ojentajat. Ja sitten jatketaan suoraan 3. viimeiselle kierrokselle. 2 käden etuheilautus, mutta tehdään nyt se pää yläpuolelle. Eli pikkasen kovempi vauhti lantiolla. Ja hetken pysäytys, kun kuula on pää yläpuolella. Pysäytys. Sitten me jarrutellaan vähän kuulovauhtia käsillä noin kasvojen rinnan tasolle ja annetaan siitä heilahtaa uudelleen jalkojen väliin. Vaihtoehtona sulla on tässä tehdä ihan se perus 2 käden etuheilautus, mitä tehtiin ykköskierroksella. Eli kuula lennähtää joka kerta noin rinnan kasvojen tasolle. Vielä kerran heilautus ja sitten jatketaan sumokyykyillä. Etsi taas se mukava kyykkyleveys jalkoihin. Ja se kun on löytynyt, me vaihdetaan taas rytmiä. Teekin 3 joustoa alhaalla ja sit vaan kävästää ylhäällä. Heti takas alas tekemään ne 3 pientä pumppausta. Alas, 2, 3 ja ylös. Alas, pumppaa, toinen ja ylös. Jatka näin. Muista, että tämä on 3. ja viimeinen kierros. Reisissä pitäisikin jo tuntua. Tämän kierroksen jälkeen on juomatauko luvassa. Jaksat rutistaa nämä loppuun asti.
Vielä viimeisiä. Kerran vielä tee ne 3 pumppausta. Ja kun nouset ylös, jää tänne, vaiha sarviote. Tuo kuulo tähän rinnan eteen, pohja kohti kattoa. Ja lähdetään tekemään halokiertoja. Käydään kiertää vuoron perään, kuulolla pää kumpaakin kautta. Pidä lantio paikallaan, keskivartalo paikallaan. Vielä viimeinen kierto. Loistavaa. Vaihdetaan askelkyykky maastavetoyhdistelmään. Kuula on toisessa kädessä. Kuula kädenpuoleinen jalka on se, mikä liikkuu. Vapaan kädenpuoleinen jalka on paikallaan. Ja vapaan kädenpuoleisella jalalla on jälleen kerran se vartalon paino maastavedon ajan. Tee vielä kerran liikeyhdistelmä, kyykky, maastaveto ja vaihdetaan toinen puoli. Hyvällä tekniikalla mennään loppuun asti. Hallitse sun vartalo. Juomataukoon matkaa enää vaan reilu minuutti. Tehokkaasti ja huolella mennään loppuun asti. Viimeisiä. Tee vielä kerran koko liikesarja tälle puolelle. Ja sit kun nouset ylös, vaihda sarviote, jatketaan. Pystypunnerrus ja 3 ojentajapunnerrusta. 3 ojentajapunnerruksen jälkeen käytä kuula rinnan edessä. 1 pystypunnerrus ja 3 kertaa ojentajapunnerrus. Näin me jatketaan loppuun asti. Vielä kerran. Punnerrus rinnan edestä ja ojentajapunnerrukset. Ja kun oot tehnyt nää loppuun, sen jälkeen laske kuula lattialle. Ravistellaan sen jälkeen käsiä, jalkoja ja otetaan hyvin ansaittu juomatauko tähän väliin. Jesse. Treenin pisin ja raskain liikepatteri on nyt tehty. Meillä on enää ne 2 jäljellä. Tää seuraava tehdään vielä seiste. Mutta tää on tosi lyhyt. Meillä on vaan 3 liikettä. Me tehdään kyykkyjä pystypunnerruksella ja kulmasoutua. Ja 40 sekkaa vaan työaika per liike. Ja kierroksia tehdään 3, niin kuin äskenkin. Mut hyvä. Lähdetään hommiin. Ota sieltä vahva kuula käteen. Otetaan se sarvi otteeseen.
tuo vasten toista olkapäätä. Hartioiden levyinen haara tai pikkasen leveämpi ja sieltä tehdään kyykky. Yläasennossa punnerra kuulo ylös suorille käsille pää yläpuolelle ja sieltä vasten toista olkapäätä. Ja aina kun kuulla on olkapäällä, tehdään kyykky. Eli kyykky pystypunneruksella olalta olalle. Pyri tekemään se kyykky hyvällä tekniikalla, painotasaisesti molemmilla jaloilla. Vaikka sulla onkin se lisäpaino vaan siellä toisella olkapäällä kyykyaikana. Haastaa vähän enemmän sun kroppaa tekemään töitä, että tekniikka pysyy hyvänä, koska meillä on toispuoleinen paino. Vielä kerran käy kyykyssä ja sitten jatketaan kulmasouduja. Ota kuula toiseen käteen, kuulakäden puoleinen jalka taakse, ylävartalo reilusti etukenoon, nojaa täällä etumaisella tai vapaalla kädellä etureiteen ja sieltä vedä kuulaa kohti kylkeä ja samalla sä rutistat kuulakäden puoleista lapaluuta kohti selkärankaa. Nyt on tarkoitus saada yläselä ryhtilihakset töihin. Eli älä mieti sitä kättä, joka vetää kuulaa, vaan mieti sun yläselkää. Ala-asennossa käsi saa roikkua ja sieltä rutista olkapäätä lapaluuta kohti selkärankaa. Ja hyvä, vaihdetaan toinen puoli. Kuula toiseen käteen. Kuulakäden puoleinen jalka taakse, ylävartalo, etukeno ja sieltä kulmasoudut. Jälleen kerran. Ajatukset kuulakäden puoleisessa lapaluussa. Sieltä veto, rutistus kohti selkärankaa. Vielä 2 viimeistä. Kerran vielä. Ja hyvä kakkoskierros. Sarviote kuulaa, kuula vasten olkapäätä ja anna mennä. Kyykky yläasennossa, pystypunnerrus ja sieltä kuula vasten toista olkapäätä. Kakkoskierros käynnissä. Vielä kerran. Ja kun nouset ylös, tuot kuulan olkapäälle, vaihdetaan kulmasoutuun. Kuulakäden puoleinen jalka taakse. Ylävartalo tiukasti etukenossa ja sieltä soudetaan. Ajatukset yläselän ryhtilihaksissa. Muista, tää oli lyhyt liikepatteri. Jaksat keskittyä nää muutamat soudut sinne sun yläselkään. Treeni menee paremmin perille, kun sä mietit niitä oikeita lihaksia, millä me halutaan työtehtävää. Vielä 1 soutu. Loistavaa. Vaihda toinen puoli. Sama homma. Taas sä keskityt kuulakäden puoleiseen yläselkään. Näitä soutuja ei tule paljon. Pystyt pinnistelemään, keskittyy koko se ajan. 2 viimeistä. Ja vielä kerran. Loistavaa. 3. viimeinen kierros. Tuttu juttu. Kyykyt pystypunnerruksella olalta olalle.
Viimeinen kierros menossa. Kyykkää kunnolla, käy alhaalla. Jaksat, ei ole paljon jäljellä. Vielä viimeinen kyykky. Ja kun nouset ylös, kulmasoudut. Kuulakäden puoleinen jalka, pitkä askel taakse. Vielä yksi soutu tälle puolelle. Ja kun olet tehnyt se, vaiha toinen puoli. 40 sekkaa mennään tällekin puolelle. Vielä viimeinen tiukka rutistus. Ja kun olet tehnyt sen, sit sä voit laskea kuulan maahan. Kuula itse asiassa ei enää tarvitakaan, voit nostaa se vaikka sivumalle ja hörppää myös tässä välissä taas vettä. Kolmas ja viimeinen liikepatteri tehdään täällä lattian tasossa. Me punnerellaan ja sitten meillä on 3 vatsalihasliikettä, eli aika tiukkaa settiä sinne vatsoille on tulossa. Työaika per liike on 40 sekuntia, eli se ei ole paha. Ja 3 kierrosta vetästää liikkeitä läpi. Meidän eka liike on punnerrukset. Sä voit tehdä sen joko polvet lattiassa tai sit niitä ihan kokonaisia punnerruksia, eli varpaitten varassa. Hyvä, käännytään sinne matolle. Valitse sulle sopiva punnerrusasento ja siitä me lähdetään liikkeelle. Eli joko täältä polvet lattiassa tai varpaitten varassa. Tai kaikkein kevyin on, että sulla jää lantio konttausasento ja punnerrat täältä. Valitse se sulle tähän päivään sopivin punnerrusmuoto ja anna mennä. Viimeisiä vielä. Käy kerran alhaalla ja sen jälkeen pyörähä selin makulle. Jatketaan vatsalihaksilla. Täältä tuo kädet etureisille ja lähde kurkottaa kohti polvia. Leuka nousee rintaan, kurkkaat sinne omaan nappaan ja samalla kurkotat sormenpäillä mahdollisimman ylös kohti polvia. Kerran vielä kurkotus. Niin, ja kun laskeudut alas, jää tänne. Tuo kädet, sormenpäät on siellä pään tukena kevyesti. Ja tehdään vinot vatsarutistukset. Eli rutista sieltä vastakkaista polvea ja kyynärpäätä kohti toisiaan. Niitä ei tarvitse kohdata, mutta liikesuunta on se, että tavoittelet vastakkaista polvea ja kyynärpäätä kohti toisiaan. Vielä kerran kummallekin puolelle. Ja hyvä, jäädään sitten selimakuulle. Tuo jalat kohti kattoa ja sieltä vähän alaspäin. Ja lähde tekemään polkupyöräilyliikettä.
Kädet on vartalo molemmilla puolilla lattiassa. Pidä se alaselkä mahdollisimman hyvin paikallaan. Älä päästä alaselkää notkolle. Liike on sitä raskaampi, mitä alemmas tuot sen polkupyörän pyörittämisen. Ja mitä ylempänä pyörität, sitä kevyempi se on vatsalihaksille. Valitse sulle sopiva pyöräilykohta. Tärkeää on, että pidät se alaselän koko ajan samassa asennossa. Älä päästä sitä notkolle. Ja pysäytellään pyörä. Kakkoskierros. Pyörähetään sieltä punnerusasentoon ja anna mennä. Loppuun asti ei ole montaa punnerusta enää. Pysy liikkeessä. Pystyt kyllä. Ihan kohta lopetetaan. Viimeinen vielä. Ja hyvä. Pyörähä sieltä selimakulle. Polvet jää koukkuun. Ja kurkotellaan sormilla kohti polvia. Vaihdetaan tähän vaan tempoa, tee 3 pumppausta ylhäällä ja sit vasta alas. Ylös, ylemmäs, vielä ylemmäs ja sit vasta alas. Pumppaa 2, 3 ja sit jarrutelle alas. Pumppaa 2, 3 ja hallitusti alas. Tee vielä kerran ne 3 pumppausta. Ja kun laskeudut alas, tuo kädet pään taakse, vinot rutistukset. Vielä kerran kummallekin puolelle. Ja kun olet tehnyt, tuo pää lattiaan, jalat irti lattiasta ja lähde pyöräilemään. Taas laske sinne jalat sen verran alas, missä sä joudut haastaa sun keskivartalon töihin, mutta se alaselkä ei kuitenkaan lähde nousee notkolle. Viimeiset pyöräytykset. Ja hyvä 3. viimeinen kierros. Punnerrukset vielä viimeisen kerran, anna mennä. 40 sekkaa ei ole pitkä aika. Jaksat pysyä liikkeessä koko sen ajan. Vielä viimeinen. Jo, hyvä. Pyörähä sieltä selinmakuulle. Lähdetään rutistelemaan sormia kohti polvia. Ihan perusrutistukset mennään ilman mitään pumppailuja. Käyt mahdollisimman ylhäällä ja jarrutelle alas.
Vielä viimeinen. Loistavaa. Sitten kädet pään taakse ja vinot vatsat töihin. Taas tavoittelet vastakkaista polvea ja kyynärpäätä kohti toisiaan. Vielä kerran kummallekin puolelle. Ja sen jälkeen pää saa tipahtaa lattiaan, jalat nousee ilmaan ja lähde pyörälle. Haastaa loppuun asti se sun keskivartalo töihin. Eli laske jalat sen verran alas, missä saat just pidettyä alaselän ja lantion paikalla. Jalat pyörii koko ajan. Viimeiset pyöritykset. Ja pysäytellään pyörä tuo jalat lattiaa. Loistavaa. Huippua, että jaksoit vetää treenin tänne asti. Kiitos mun puolesta ja seuraavaan kertaan. Moikka moi!